Eikä tuossa nyt aina on hyvä olla myös tämmöisiä pienen pieniä välitavoitteita ja siksi myöskin tälle on asetettu tietyt tavoitteet seuraavalle 45 minuutille. Eli me pysähdytään ihmettelemään yhdessä niitä tavoitteita ja sitten, jotta se jäisi ihan semmoiseksi kevyeksi yläpilveksi, niin koitetaan saada vähän konkretiaa luita ympärille lihaa tavoitepolulla, tämmöisellä konkreettisella tavoitepolkuharjoituksella ja sitten tehdään vielä semmoinen ihana mielikuvaharjoitus loppuun, että jäisi energinen olo tästä kerrasta ja hetkestä. Ja tosiaan laittelkaa joko itselle ylös tai sitten kirjoitelkaa sinne chattiin niitä kysymyksiä, niin käydään sitten tämän jälkeen niitä läpi. Ihmettelyitä ja mitä vaan tulee ajatuksia mieleen, niin pistäkää vähän ylös. Mitä hyötyä tavoitteesta ylipäätänsä on? Monta ihmistä ne motivoi. On toki henkilöitä, jotka nauttii enemmän sellaista jotenkin vapaudesta ja intuitiivisesti menemisestä ja jotenkin silloin sellaiset jotenkin liian tiukat rajat tai tavoitteet voi olla vähän ahistava asia. Eli jotenkin on hyvä, jos löytää sen oman tapansa, tyylinsä toteuttaa niitä tavoiteajatuksia niin, että ne motivoisi juuri sinua. Sitten sen lisäksi ne auttaa meitä suuntaamaan meidän fokusta, keskittymistä siihen, mikä on oleellista. Ja sitten toisaalta myös vähän sulkemaan pois sitä, mikä ei ole niin oleellista. Eli sitä epäolennaista höttöä helpommin ehkä jää sitten ulkopuolelle, kun on joku suunta. Tonne mä olin menossa ja noi olisi niitä mun askelmerkkejä siinä suunnitelmassa. Ja sitä kautta sitten menisi eteenpäin siinä polulla. Toki myöskin auttaa lisäämään yrittelijäisyyttä ja sinnikkyyttä ja mitä muuta me tarvitaan tässä ajassa. Se on selvä, että sitä kaivataan nyt. Ja myöskin se, että pystyy ehkä kehittämään ja oppimaan sellaisia uusia polkuja, mitä ei ole tullut ajatelleeksikaan siinä matkan varrella. Eli ainakin mä muistan urheilusta, että oli joku, jos oli joku tavoite olemassa, sit sä toteat, että sä menet tätä polkua ja sitten huomaat, että okei, tää ei johdakaan mua sinne tavoitteeseen, mitä mä oon toivonut. Niin silloinhan me valitaan joku eri kaista, eri reittiä, kokeillaan sitä. Eli aina myöskään oli se urheilu tai yrittäjyys, niin kaikki ei ole yhtä suoraviivasta, että tuossa on tavoite ja siinä askelmerkit ja sitten vaan mennään suoraviivasti kohti sitä, vaan myöskin semmoista uuden oppimista liittyy sinne matkalle paljon. Ja sitten mikä mun ainakin henkilökohtainen kokemus on ollut, että jotenkin se helpottaa sitä painetta siitä, että jos sitä on vähän palasteltu sitä tavoitetta, ja urheilussahan se tapahtui niin, että oli kuukauden tai niin kuin vuosikohtainen joku tavoite, ja sitten siellä on niitä välietappeja, ja sitten se puretaan, että mitäs tässä kuukaudessa olisi hyvä tehdä, millä teemalla mä meen, ja sitten myöskin viikko- ja päiväkohtaiseksi. Niin jotenkin se helpottaa sitä ajatusta, ainakin mun mielessä, että kun on olemassa sellainen palasteltu juttu, niin se, että mä pystyisin olemaan ehkä tässä hetkessä, tässä päivässä paremmin, kun mä tiedän, että mun ei tarvitse osata kaikkea vielä tänään. Eli tavallaan semmoinen pienten osa-alueiden, pienten askelien, että niiden tekeminen riittää. Ja sitten tavallaan tulee se iso lammikko muodostuu niistä sitten yhdessä. Ja lisää merkityksellisyyttä ja tuo iloa elämää, että jotenkin vaan ajatellut, että silloin ne tavoitteet on varmaan oikein suuntaisia ja jotenkin sellaisia sinusta itsestä kumpuavia, että kun on semmoinen marraskuinen pimeä aamu, maanantai-aamu ja sitten ei oikein tekisi mieliseltä untuvapeitoalta hipsiä liikenteeseen, niin
Et sitten kun sulla on se joku oma tavoite, että tuonne mä oon matkalla, niin se tuntuisi niin kivalta ja hyvältä se ajatus, että se saa sinut liikenteeseen. Siinä nyt muutamia tiivistetysti. Sitten jotenkin tämmöinen ehkä henkilökohtainen kokemus siihen omaan urheilijoiden liittyen, eli jotenkin muistutus kuitenkin siitä, että oli se siellä menestyksessä tai mitalleissa sitten ne tavoitteet, niin pitää muistaa se, että ne tavoitteet on hyviä renkejä, mutta huonoja isäntiä. Eli itsellä kävi muutaman kerran sillä lailla, että kun 3 vuotta tein, manageroin siis itseäni siinä mun uran loppupuolella ja elätin sillä itseni, eli toimin kuin yrittäjä silloin, niin kävi niin, että kaikki muu meni alisteiseksi sille, että mä menestyisin siinä urheilussa. Ja se eittämättä vaikuttaa hyvinvointiin, omiin sosiaalisiin suhteisiin ja näin poispäin. Ja jotenkin nyt kun aloitte sitten uudestaan yrittäjänä, niin oikein teki semmoista aika tarkkaa prioriteettilistaa itsellä siitä, että eri osa-alueet elämässä pysyisi jotakuinkin balanssissa. Että se joku vaikka yrittäjyydessä oleva tavoite ei peittäisi niitä kaikkia muita alle, vaan että siinä pysyisi joku tasapaino. Ja tuossa vielä tuo lause, että määränpää on aina matka, eli jotenkin, että muistettaisiin nähdä niitä pikkusia hetkiä, että joka päivässä olisi jotakin sellaisia ilonpilkahduksia ja tässä mä onnistuin tänään. Ja että siitä matkasta tulisi sillä lailla merkityksellistä, että se ei ole vaan se joku yksi saavutus jossakin, vaan jotenkin sieltä hyvinvoinnista käsin tapahtuvaa retkeilyä niin sanotusti. Joo. Ja tämä on mun mielestä oivallisesti sanottu. En muista missä tähän tapasin, mutta näin tämmöisen, että unelma, jonka viereen on kirjoitettu päivämäärä, niin siitä muodostuu tavoite. Eli meillä varmasti kaikilla on jotakin unelmia, että me ajatellaan, että oi, sitä ja sitten mä toivon, että mä olisin yrittäjänä tätä ja että se mun elämä sisältäisi sitä ja tuota ja tätäkin vielä. Ja sitten, että onko me muistettu laittaa sille joku aikamäärä, missä ajassa me toivottavasti se tapahtuisi. Ja sitten puolestaan tavoite, joka on sitten palasteltu osiin, niin siitä muodostuu suunnitelma. Ja yleensä sitten, kun siihen suunnitelmaan lisätään vielä tueksi se toiminta, niin on erittäin todennäköistä, että se muuttuu myös todellisuudeksi. Että myös kannattaa miettiä niitä, että mitä aina suuntaan päästä, että mitä sitä toivoo, että jos ne sitten tuleekin toteen, niin onko se todella sitä, mitä me toivotaan. Ja jotenkin mulla tulee vielä semmoinen, että ainakin itse nyt tietysti, että kun alkoi, mä olin tehnyt sitten 2 vuotta asiakastyötä niin kuin oman toimen ohella ennen kuin loikkasin viime vuonna yrittäjäksi, niin sitten kun näitä erinäisiä muutoksia tästä tilanteesta johtuen on tullut meidän kaikkien matkalle, niin on pitänyt ihan kyllä tosissaan välillä pysähtyä kannonnokkaa ihmettelemään maailmaa ja sitä, että mitkä on ne keinot oikeasti, että mä pidän itsestäni niin hyvää huolta, että mä voisin auttaa jotain muuta. Ja tavallaan siinä yrittäjän roolissa mun mielestä, josko muutenkin nyt korostuu se itseohjautuvuuden tärkeys, mutta erityisesti siinä yrittäjän roolissa, koska ollaan isäntiä, emäntiä, piikoja ja renkejä, ja sitten me ollaan kuitenkin meidän jutuissa niin se tärkein avain ja työkalu siihen, että me voidaan sitten tehdä niitä töitämme. Sitten tuommoisen mä laitoin, että myöskin jotenkin
voisi ajatella jossakin kohtaa miettimään sellaisia, että mitäs mä toivon niin kuin pitkällä tähtäimellä tässä elämässäni tai yrittäjyydessä, ja sitten tällaisia vähän lyhyemmän aikavälin tavoitteita. Oli ne kelle sitten mitä vaan ajan määreitä. Ja sitten myöskin, että sinne olisi määritelty jotakin etappeja sinne matkan varrelle, jotta ei ole vaan niin, että täällä määritetään joku tavoite, sitten tehdään 4 vuotta työtä ja katsotaan, että no päästiinkö vai eikö. Vaan että sitä arviointia tapahtuu säännöllisesti matkan varrella. Ja myöskin ei haittaisi yhtään, että jos siellä olisi pikku palkintoja siellä polun varrella aina silloin tällöin, mitä on itse määritellyt itselleensä. Ja muistaisi taputtaa itseensä onnistumisista ja opeista vähän selkeä aina silloin tällöin. Hyvä. Hei, siinä oli meidän alustus tälle päivälle tavoitteisiin liittyen. Ja otan nyt paperia kynää. Lähdetään miettimään, mä en tiedä, onko sulla jo valmiiksi mielessä joku, miten sä voit omaa hyvinvointia parantaa tai petrata, tai onko toivomuslistalla ollut jo pitempään joku aihe, että olisipa kiva, jos vaikka nukkusin paremmin tai ylipäätänsä olisi aikaa sille omasta hyvinvoinnista huolehtimiselle enemmän. Mitä ikinä ne onkaan, niin lähdetään vähän pyörittelemään lausetta siellä paperilla. Ja oli se tavoite, toivomus, toive, millä nimellä se sun mielessä kulkekaan, sillä ei ole oikeastaan merkitystä. Mutta joku ajatus siitä, että miten sä toivoisit, teen, haluan saada, haluan saavuttaa, haluan oppia, niin semmoisella alueella tai jos on sun joku oma kieli, niin sen mukaan rupeaa määrittämään sitä lausetta. Eli seuraavassa, kun me tehdään se tavoitepolku, niin olisi kiva, että me saadaan siihen mennessä tehdyksi se tavoitetta kuvaava lause. Ja on tärkeää, että se on määritelty myönteisesti. Eli jos mä sanon sulle, että älä ajattele elefanttia, niin mitä nä ajattelet noista elefanttia? Ja eli ei käytettäisi en liho enää enempää tyyppisesti, ei näin, vaan että syön säännöllisesti ja jotenkin ravinteikasta tai jotenkin mitä ruokaa se sitten onkaan päivittäin tai ruokailen 5 kertaa päivässä. Eli tällaisia juttuja on hyvä miettiä, kun sitä lausetta muodostaa. Mitä tarkemmin sä pystyt sen määrittelemään, sitä helpompi mielen on myöskin sitä toteuttaa. Ja se tarkoittaa just tuota, että noissa esimerkkeissä, kun että esimerkiksi toisessa, että haluan oppia nukkumaan arkisin yössä 8 tuntia elokuun 21 loppuun mennessä, niin silloin sillä mielellä on tiedossa, että mihin mennessä toivotaan jotakin tapahtuvaksi. Tai että teen 3 kertaa viikossa asioita, jotka tukevat työhyvinvointiani. Eli mitä tarkemmin, sen parempi. Sitten tarkistan vielä oma vastuu 100%. Eli onko se täysin sun aloittama? Eli se ei ole mistään ulkoa tullut määritelty asia. Hanna, kyllä sinun nyt olisi hyvä nukkua 8 tuntia yössä, sanoo työterveyslääkäri. Vaan, että onko se oikeasti puhdasta sinusta tulevaa tarvetta, halua. Että joo, kyllä musta olisi ihana nukkua 8 tuntia yössä, joka yö arkisin. Ja myöskin se, että sen toteutuminen on täysin sun omasta toiminnasta kiinni. Että se ei ole, jos luoja sua tai jos sää sallii tyyppisesti. Vaan sä pystyt ottamaan vallani vastuun 100% tavoitteesta itse.
Ja sitten vielä viimeinen, sido se aikaan. Eli niin kuin tuossa esimerkiksi, että elokuun 21 loppuun mennessä on joku aikaraami sillä olemassa, missä toivoisi sen tapahtuvan. Mä toivon, että siellä on lauseita alkanut muodostumaan. Mä ihan pienen hetkosen oottelen vielä. Näette siellä vielä kynä sauhua joillakin. Yes. Ja sitten mä loikkaan tuonne päiväharjoitukseen. Elikkä normaalisti mä teettäisin tämän lapuilla lattialla, mutta koska onneksi mielessä myös onnistuu tämmöinen virtuaalinen polun luominen, niin kuvittelen nyt mielessä polku, jonka päässä on se sinun tavoite. Ja nyt me lähdetään tekemään toimintasuunnitelmaa. Kaikki nuo seuraavat kysymykset ei varmastikaan palvele sua tai sitä, minkä sä oot määrittänyt sun tavoitteeksi. Mutta pistä siihen kohtaan viiva ja sitten vaan loikkaat seuraavaa. Eli siellä on 14 kysymystä ja ei haittaa, vaikka jotain ymmärrystä tai oivallusta tapahtuisi matkan varrella, mitä et ole tullut ehkä ajatelleeksi vaikka vielä etukäteen näihin tavoitteisiin liittyen. Ja samalla tavalla toimitaan taas, eli tulee kysymys, mä luen ne myöskin ääneen, siellä osittain näkyy niitä samanaikaisesti. Voit mennä omaan tahtiin, kirjoitella ylös vastauksia ja lopetetaan sitten vielä siihen mielikuvaharjoitukseen. Mut ykkönen, miltä toivot sinusta tuntuvan, kun olet saavuttanut tavoitteesi? Niin mieti nyt sitä hetkeä, kun sä oot siinä tavoitteessasi. Miltä sä toivot, että se tuntuu? Ja jos siellä on joku 7-persona nyt joukossa, eli erittäin nopea rytmiltään ja halukas etenemään, niin loiki kysymyksiä eteenpäin sitä mukaan, kun sulle tuntuu sopivalta, mutta mä yritän pitää semmoista vähän rauhallista tahtia, niin annetaan aikaa niille, jotka on sitten vähän hitaampia rytmisesti. Kaksi. Mikä on pienin yksittäinen askel, jonka voit ottaa jo tänään kohti tavoitetta? Ihan tosi, tosi pieni riittää. Yksi askel. Kolmonen. Minkä tekemistä sinun tulee lisätä, jotta saavutat tavoitteesi?
4. Minkä tekemistä sinun tulee vähentää, jotta saavutat tavoitteen? Viisi. Mistä voit hankkia lisätietoa tavoitteen saavuttamiseksi? Mistä voit hankkia lisätietoa tavoitteen saavuttamiseksi? Kuusi. Kuka voi auttaa sinua tavoitteen saavuttamisessa? Seitsemän. Mistä sinun tulisi mahdollisesti luopua, jotta saavutat tavoitteesi? Kahdeksan. Mille asioille voit raivata lisäaikaa, jotta saavutat tavoitteen? Yhdeksän. Mistä saat energiaa matkalla kohti tavoitetta?
oikein lataa sun akkuja matkalla kohti sitä tavoitetta. Kymmenen. Mikä auttaa sinua pysymään valitsemallasi tiellä? Toista. Mitä asioita sinun kannattaa ennakoida? Kaksitoista. Mikä antaa sinulle uskoa onnistumista matkan varrella? Kolmetoista. Miten voit kolmetoista. Miten voit ennaltaehkäistä mahdolliset esteet? Ja vielä viimeinen kysymys, 14. Mikä on viimeinen askel, jonka otat, jotta saavutat tavoitteen? No niin. Kynät näyttää nyt lakanneiselle kirjoituksen ja tehdään sitten ihan pikkunen mielikuvaharjoitus. Voit sulkea sun silmät ja ottaa mukava asennon siellä sun penkillä, mikä ikinä se sun tavoite oli, niin jos tuntuu luonnolliselta, niin voit laittaa silmät kiinni. Jos ei tunnu susta hyvältä, niin ota vaikka joku piste, mihinkä sä katsot sun edessä.
Ja kuvittele nyt se hetki, kun sä oot siellä tavoitteessa. Nyt sä olet siellä tavoitteessasi. Sä oot mennyt ne kaikki polun askelmat. Tehnyt sen kaiken työn, mitä se vaatii. Mitä sä näet? Mitä sä kuulet? Mitä sä tunnet siellä? Missä sä olet tässä hetkessä ja kenenkä kanssa? Minkälainen sun olo on nyt, kun sä oot saavuttanut sen tavoitteen? Saa ihan hymyilyttäkin, jos tuntuu siltä. Se on ihan luvallista. Nauti siitä hetkestä, siitä olotilasta. Täysin siemauksi joka solulla. Jos et vielä ihan pääse kokemaan sitä fiilistä, niin voit vaikka pukeutua siihen kuvaan. Nautin vielä hetkinen tuosta tunteesta. Ja sitten kun sä oot valmis palaamaan tähän hetkeen, niin voit lähteä availemaan silmiä, pyörittelemään vaikka vähän sormia, varpaita. Ja jos kroppa haluaa tehdä vielä jonkun liikkeen, tee se. Mahtavaa! Te olette nyt käynyt tavoitepolun läpi ja pienen pieni energisoiva mielikuvaharjoitus sinne päälle. Siinä kuvassa voi käydä silloin tällöin aina siellä polun varrella, se ei haittaa yhtään, hakemassa vähän hyvää fiilistä semmoisena, ei noin aurinkoisena päivänä, jos kaipailee. Mä kiitän tosiaan tästä hetkestä. Mä olin Pitkäsen Hanna, yrittäjän PT:stä ja erittäin hyvinvoivaa viikon jatkoa kaikille. Ensi kerralla Lauri on tosiaan äänessä meiltä ja teemana oman työn organisointi ja ajanhallinta. Ja jos olette some-ihmisiä, persoonia, niin käykää ihmettelemässä Facebookissa ja Instagramissa. Sieltä löytyy yrittäjän PT ja muutenkin toki ollaan jatkossa myös apuna, jos sitä kaipaattaa. Ei muuta kuin ihanaa viikkoa ja palataan uudestaan.